Hyvää päivää, se on Askepäivä täällä ja kuten näette, Spiro kehittyy vihdoinkin toiseen muotoonsa. Ja me tähtäämme, mutta ensin. Pitää hiilata hetki pieni. Jos ihmettelitte, miksi tulin ulos täältä, niin meidän mutsi soitti tietenkin. Siellä odottaa taas pakkaus meitä. Viimeksi Maria. Yksi supertuotti on Harju Kidimmi. No, ei se mitään palvelta tossa se. Eikä täällä taas ollaan ja äänet ei alussa kuulu se on kuuden tason välein iskuja, eli seuraava tulee tasolla 23 vissiin. Ei, mutta mä lähtin sun yksi ykkään. Tässä lisää birdkin päivä. Jätetään vaan tällä viikolla. Sitten kommentoissa tuli myöskin puhetta EV ja IV-treinausta. Oikeastaan EV:stä vaan. Mä en ymmärrä niistä sanaakaan, mä ymmärrän sen jotenkin, että
täytyy vaan piestää tietynlaisia kokemuksia, että nostaa tiettyjä statsiin. Mä en ymmärrä niistä tosiaan yhtään mitään, en koskaan tehnytkään sitä, eikä mun tarvitse. Oli tämä tällä kertaa nyt hyvä ääni kuulevalla alussuunnasta, koska täällä huoneessa missä olen niin paljon. Ja minä olen minun toisessa kodissani, ei kotisaamassa. Jännästi. Ja nyt tulee Virvind, eli se työntää vastustajan sitten pois kentältä ja heitetään jotain tilalla. Ja minähän arvasin, että se oli tuo. Sitä jään kutsua, on parasta. Ja nyt haluan vielä sitten kertoa, että tulee joko 2 tai 1 jaksoa päivässä. Toivottavasti tämä nyt kuuluu selvästi tämä selostus, koska minä en tiedä, koska tämä on fresh. Mikä vitsi katsella sitä kesken selostuksen ja teidän pikatallennus, ettei kaadu koko peli. Ei näistä ikkunasta ole päässyt enää toisen kerroksiin. Voi köyttää. Noni. Ja voi köyttää sitten minun. En vitsi kiroilla selostuksen aivan. Are you sure I wish to battle you? Then you battle me, gentlemen Preston. Mikään läpipelu ei ehkä tule olemaan englanniksi. Sanonpa vaan, että legendaarisia tulen näyttämään tai jatkoa. Palkataan ehkä kuvista, että tulee ekspaa. Mä sanon tässä vaiheessa, että liika vedetään toiseen kertaan, koska saadaan paremmat levelit. B, Red on kova nakkeli, että yli 60 täytyy olla, että sillä pärjää. Tai miksei allekin, mutta me mennään 60 rajaan. Nyt ei vitsi hillata, koska tuossa on matsi ja tuolla on kama, joka on TM. Ei vitsi nyt sanoa etukäteen, mikä se on. Ja tässä on tämä pelin esittely, kun kenen Mario. Lyra omistaa tänne jokassa. Mikä starttari tarvitsee? Sitten päästään roolata meidän kivellä. Roolataan sulla sitä ennen sitä kiven tuloa. Tuolla on vahvistunut joku kierrokset. Ja kierrokset. Kippailu on sitten ihan joka jaksosta arkea, eli siihen täytyy tottua. Ja tämä hiili näkyy aina jokaisen videon taustalla, joten siitäkään ei voi valittaa, koska mä en halua nuolilla sokkona olla. Tämä TM, TM27 Swagger, se nostaa sun jos vastustat, käytät sitä vaikka vastustaa, se nostaa sen attackia, mutta se pistää sen konfuusin. Jännästi hypätään tänne ikkunaan.
ikkunasta alas. Onkohan täällä vakuutusta täällä majakalla, koska ihmiset hyppää täällä alas. Jos katsotaan se minun jalkapotkista ja minun heti valitus. Itse asiassa nyt voisi vähän vaihtaakin välillä järjestystä. Pistetään Irakrossa ihan kentällä. Ja kuten tuosta tekstistä päätetty, että Uivan City on siis terässä luottajan Jasminen kaupunki. Tästä jaksosta tulee varsin lyhyt, koska haluan tehdä nyt 2-3 jaksoa putkeen. Valmiiksi. Mielestäni iskuna käytetään, koska nyt saatiin siellä Arial Ace, Shadow Clock, Trick Break ja Planata. Tosi kova setti alkuvaiheessa. Trick Break. Nyt täytyy tästä muistisääntöä kieltää äänestä kohtaa. Tykkää painaa työtä tietyn iskun. Pystytään viimeistelemään huomatta tuossa sun hetkinen isku. Se aina viimeistelee. Tai miksei nyt muutkin iskut pois. Toivottavasti tämä nyt kuuluu. Pitää vähän korottaa ääntä, että kuuluu selvemmin. Tuolla on Birdkeeperi. Mä aistin pahaa, mutta ei sitä koskaan tiedä, etteikö ne käyttäisi iskoja. Flying iskoja. Älkää tuomitko, jos tulkka on väärin englanniksi, koska niinkään ammattilais-enkukielen tulkkia. And not much of a speaker, if no more I mean. Ja meidän vauhtikortti ei ole vieläkään muuta täällä. Kukaan se sinne pian sitten pääsee. Odotan niin hyvä isku, jos päästä parannuksia, mutta sitä ei tule. Tää on vähän huono kyky tänne vaan täällä Midokuilla, koska onpas toivottu poison pointti, se on ihan hyvä isku. Mutta se vahvistaa isku voimakkuutta, jos tyttö vastaan tyttö. Sanoo. Minun on ihan sama, mikä on Pokemon sukupuoli, että se on Pokemon. Pokemon Breedauksessa se Naarus on erittäin tärkeä, koska siitähän se toisen kanssa tulee se muna, ja sitten munasta tulee se Naaran laji. Että oli tarkoitus kyllä vaihtaa Herakosia. Viidauksesta on koska liian mukaan viime kaikki iskut. Pitää luntata Bulbapediasta, että oppii kaikki. Bulbapedia on hyvä tietolähde. Kertokaa. Mutta tää kommentoi vaan yksi henkilö, se on Astaka 97 kommentoi. Mikä jokaista videota. Kukaan muu ei osaa kommentoimaan. Enkä nimenomaan nyt pakota, että joo. Joo, että kun katsotte tänne, niin kommentoidaan välittömästi. Eli tätä kommentoidaan, jos haluatte kommentoida, mutta ei mitään semmoista sopimaa. Tai ihan mitä haluatte. Täytyisi olla hyvä vietos tuolla salilla, koska mä toivoisin, että mä voisin grindata näillä vielä 27 tota salimatsia, koska noin kaksi salijohtajaa, Jack ja Jasmine, on kovin leveleillä, varsinkin se valtikortit. Mulle soittaa Irvin, mutta en halua vastata, koska parempaa tekemistä kuin vastata Pokegeaa. Tietysti Mutsi lahjoitti hyvät Tankomariat meidän tuossa yhden jakson. Viime jaksossa lahjoittiin Tangamaria. Jakso 10 ei sitten tullut eilen, vaan se tuli
tein sen keskiviikkona julkaisin sen eilen, koska tähän vaan kokeilin tästä tämmöisestä joka perta. Nyt meillä on 2 jaksoa tehdä tänään. Tää on ihan kauan. Mutta se toinen varmaan ei ilmestyy, mikä huomenna saa. Ja ottakaa tämän muuten kesähommissa, jos olette niin pistäkää kommenttia. Tuskin kaikki on nauttikaan nyt kesästä, kun sitä vielä on. Tai se nyt on vasta ihan alussa, mutta... Whatever, whatever. Meistä on nyt tehnyt. Pokemon Bridoksesta sen verran, että se on tosi jännää, miten eri Pokemonit voi olla eri isku. Esimerkiksi mä menin Black 2. Rental Masteriin ja haastoin ihan randomisti jonkun kouluttajan ja mulla oli Emmoar ja sillä oli Kurse. Sitten mä otin Sam Devotin yhdessä Rental Turnauksessa ja sillä oli Earthslash. Huikeaa. Elikkä nyt me tultiin tänne huipulle. Täällä on Jasmine ja Ampharos. Muutamasta on Ampharos, joten ensin pappapappaluu. Se hengittää huonosti. Tai heikosti hengää. Tämä on aina, tämä Pokemon on aina pitänyt valoa meren täällä. Siis pitää valoa yllä täällä öisin. Mutta se tuli yhtäkkiä kipeäksi. Se huokailee. Ja ymmärrän, että siellä on apteekki tai joku farmaseutti, joka antaa vähän potsyä näin ja voitko käydä hakemassa ämpille vähän lääkettä. Kyllä me nyt tehdään sen, että saadaan haastattua sinutkin. Superpotti on. Kulma äiti posti vaan yhden superpotilani. Hissi ei toimi tässä alussa. Jos päästy skippaamaan nopeammin tuonne ylös. Hetkinen, tää voi nyt ihan läpäivässä varmista. Ei siellä ollutkaan mitään. Taisi kärjää toisen kerran, mutta... No, tässä on vielä aikaa, niin... Mä näytän vaikka tätä paikkaa. Elikkä tää on satama. Ja mitäs täällä? Elikkä täältä pääsee sitten kantoon. Niin, elikkä tuolla pääsee siis kantoon tuonne Vermilioniin sitten vasta kun on voittanut liigan. Ja kanto-osuus kyllä tulee, ei huolta. Mutta aion kyllä pitää välillä taukoa tästä. Ja mulla ei ole mikään kiire tehdä tätä. Pelaan itekin Soul Silverissä. On para-aikaa nyt, ketä nyt on Mistin salin sieltä. Ei oo mitään tekemistä. Ja seuraava etappi on tämä. Route 40. Mutta sinne me painelemme ensi seuraavassa Pokemon Heart Gold -jaksossa. Seuraavaan kertaan se on moro!